miltä tuntui, kun sait ALS-diagnoosin? No hieman sokeraavalta, mutta toki tiesin jo noin 2 kuukautta aikaisemmin, että mistä on kysymys. Mutta onhan se aika semmoinen niin kuin pysäyttävä diagnoosi. Mm-hmm. 2 kuukautta aikaisemmin sait arvannut sen mistä? Tutkimuksista ja koitin lukea lääkäreiden lausuntoja ja niin sitten pääsin niin kuin sinne jäljille, että tästä on kysymys. Tuleeko siitä alkuajasta jotain mieleesi muuta? Ei varsinaisesti, koska eihän silloin niin kuin kaikki oli. Mikä oli se oire? Vasen käsi rupesi heikkenemään. Siitä lähti niin kuin kaikki. Ja sitten jälkeenpäin on ajatellut, että myös toinen jalka vähän läpsyi, jalkaterä. Ja miten se on sitten siitä edennyt? No silleen aika hitaasti itse asiassa. Niin kuin pikkuhiljaa, että mitään semmoisia järkyttäviä muutoksia ei ole ollut. Mutta sanotaanko näin, että viime keväästä, eli 2018 keväästä, niin sitten on kyllä mennyt niin kuin selkeästi alaspäin. Ja ehkä nopeampaa kuin aikaisemmin. No sä oot ollut koko taudin ajan niin positiivinen. Niinpä. Niin mistä se on kummunnut, se positiivisuus? Se on vaikea sanoa, mutta yksi asia mikä on se, että kun kaikki tapahtuu kuitenkin aika hitaasti, niin pää kerkee ole paremmin mukana kuin se, että jos tapahtuisi yksi, kaksi jotain ihan kauhean radikaalia. Ja sitten se on kyllä myös varmaan jonkunnäköinen valinta, että onko mun parempi olla, jos mä koitan olla vähän paremmalla mielellä kuin se, että mä olisin maani myynyt koko aika. Miltä tuntuu luopua toiminnoista, joita on koko elämänsä pystynyt tekemään? Oikeastaan sillä hetkellä, kun niistä niin kuin joutuu luopumaan, niin ei tunnu paljon miltään. Mutta sitten niin kuin aina jossain vaiheessa, ja varsinkin nyt kun on mennyt huonoksi, niin sitten niin kuin se tuntuu vaan niin kuin typerältä. Se tuntuu tosi tyhmältä, kun ei pysty mitään tekemään. Et toki niin kuin on sellaisia asioita, että mitä niin kuin välillä ajattelee, että olisi kiva, jos voisi tehdä. Kuten vaikka metsässä käveleminen tai kutominen tai mennä vapaasti sisään ja ulos tai ihan siis vaikka tiskikoneen täyttäminen, mutta se on hirveän vaikea sanoa, koska se käy niin kuin pikkuhiljaa. Ja mun kohdalla ei ole ollut semmoista, että olisi niin kuin 1-2 lähtenyt jalat alta tai jotain muuta, että se on aina niin kuin käynyt, että on tajunnut, että no tämä on nyt niin hankala, että tätä ei voi enää tehdä, mutta en mä oikein osaa sanoa, että onko se sen kummemmin tuntunut. No sä kävit jossain vaiheessa vertaistukiryhmässä, mutta sitten sä lopetit sen. Millaista siellä oli ja miksi sä lopetit? Vertaistukiryhmä oli tosi kiva. Se oli ensimmäinen Terhokodin järjestämä ALS-potilaiden tukiryhmä. Ja meitä oli aika pitkään siinä niin kuin niitä alkuperäisjäseniä. Se oli tosi kiva, koska siellä sai paljon, niin kuin, no ensinnäkin sai puhua, sai tietoa ja sai niin kuin niiltä muilta ryhmäläisiltä niin kuin vinkkejä tai jotain, että miten toimitaan tai miten. Ja sieltä sai oikeasti niin kuin tosi paljon tietoa ihan kaikesta niin kuin virallisista asioista ja ihan kaikesta muusta, kun tuntui, että se oli oikeasti niin kuin tukiryhmä. Ja sitten mä luovuin siitä viime maaliskuussa varmaan. Ja yksi syy oli se, että mä en jaksanut enää istua niin kauan pyörätuolissa. Ja sitten toinen syy oli se, että siitä ryhmästä oli kuollut niin kuin 3 alkuperäisjäsentä. Että mulla ei ollut enää semmoista niin kuin ystävää tai semmoista läheistä siinä ryhmässä. Ja pelkäsin hirveästi ekan kerran mennä sinne ryhmään. Ihan kauheasti. Mitä sä pelkäsit? En mä tiedä. Siis uudet sosiaaliset tilanteet aina on mua pelottanut, mutta mä olin tosi ylpeä, että mä menin. No, kun sä nyt katsot taaksepäin, niin onko tää sairaus ollut sitä, mitä sä kuvittelit? On osittain, mutta ei varmaankaan kaikki. Ja sitten se, että kun ei voi kauheasti kuvitella etukäteen, kun jokaisella on niinku se omanlaisensa eteneminen siinä sairaudessa, että mä en ollut nähnyt tai mä en ole nähnyt ketään toista, joka olisi näin selkeästi niin kuin raajapainotteinen
potilas. Et ehkä se on niinku yllättänyt, että mä oon säästynyt noilta niinku hengitys- ja nielemis- ja puhumisvaikeuksilta näinkin pitkään. Kroppa on laho, mutta muuten niinku suurin piirtein pelittää. No mikä sun mielestä tässä taudissa on pahinta? Pahinta on se, että tässä vaiheessa, kun ei enää mitään pysty tekemään, niin tulee semmoinen olo, että on vankina omassa ruumiissa tai kehossa toistaiseksi. Se on niinku pahinta, kun ei... Se on pahinta, kun ei pysty niinku... On täysin toisten armoilla. Ja sitten niinku ehkä sekin, että sit katoo niinku myös se, että en pysty näkemään joka paikkaan ja en pysty... Niinku... Mutta se on se pahin fiilis, se, että on vankina. On niinku, ihan niin kuin olisi vaan niinku joku tyyppi pantu johonkin kivilohkareeseen vangiksi. Oletko sä itse huomannut, että kuinka psyyke sopeutuu tähän tilanteeseen? No niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että siinä mielessä niinku armollista, että se etenee niin hitaasti ainakin ensi alkuun, että siinä kerkee jotenkin sopeutuu. Mutta kyllähän sitten jossain vaiheessa käy niin, että sitten rupeaa olemaan niinku sitä mieltä, että mikä on varmaan ihan luonnollista, että sit kun on tarpeeksi huonossa kunnossa, niin on, se psyyke ei enää sopeudu sillä lailla, tai se sopeutuminen muuttuu niin, että rupeaa toivomaan, että loppu tulisi nopeammin. Kuinka paljon sä ajattelet sitä loppua? Mä en ajattele varsinaisesti sitä loppua, mutta mä ajattelen sitä, että voi kun ei olisi enää kauaa aikaa. Sitä mä enemmän ajattelen. Niin, että se toivetila olisi päästä pois. Toivetila olisi päästä pois, joo. No mistä lähtien sä oot käyttänyt mielialalääkkeitä? On nyt 2017 kesäkuusta. Ja sä sait diagnoosin 2016 tammikuussa. Ja aloin käyttämään siitä syystä, että mun paras ystävä siitä ALS-ryhmästä kuoli silloin. Oliko se mikä sen nimi oli? Se oli se Tumppi. Ja. Niin silloin aloin käyttää niinku semmoista rauhoittavaa, että mä pystyin nukkumaan. Et varsinaisesti oikeita mielialalääkkeitä en ole käyttänyt ennen kuin viime marraskuun jostain puolesta välistä. Silloin kun sä olit siellä terhossa? Silloin kun mä olin terhossa kuukauden, niin silloin. Ja. Niin sä oot käynyt siellä terhossa nyt niin kuin jotain intervalleja? Mä oon käynyt intervallin viime heinäkuussa yhden viikon, semmoinen mikä oli niin kuin suunniteltu, etukäteen sovittu niin kuin intervallipaikka 5 päivää. Ja sitten mä olin nyt niin kuin lokakuun lopusta marraskuun loppuun silleen, että niin kuin tavallaan yllättäen, että kunto romahti, että ne otti mut sit sinne niin kuin huilimaan ja lääkitystä säätämään ja silleen. Miten sä oot saanut apua ja hoitoa tähän sun tilanteeseen? No mielestäni hyvin. Et mun ei ole tarvinnut niin kuin tapella mistään, että mä oon saanut kyllä niin kuin, jos ajatellaan toiminnalliselta kannalta, niin sain avustajan heti kun niin kuin sitä hain ekan kerran ja se oli, mulla on ollut avustaja niin kuin lokakuusta 2016 ja olen saanut lisää avustajatunteja joka kerta kun olen hakenut ja kotihoidon kanssa on saanut sen verran mitä olen halunnut ja sitten niin kuin hoidolliselta kannalta niin kaikkein tärkein on ollut se yhteys sinne terhokotiin, että sieltä on saanut niin kuin lääkäri- ja sairaanhoitajapalvelut ja kaikki niin kuin heillä on paras tieto. Et kaikkein hankalinta on oikeastaan ollut niin kuin ton HYKSin neurologian polin kanssa, että kun siellä pitäisi käydä puolivuosittain niin kuin näyttäytymässä, niin, niin se on ollut niin kuin hankalaa. Nyt mä en ole käynyt kohta vuoteen siellä. Ja miksi et ole käynyt? Onko se niin raskasta? Vai? Se on niin raskasta. Mä en jaksa istua niin kauan ja siitä ei ole yhtään mitään hyötyä. Että siitä on enemmän hyötyä ehkä niille lääkäreille, että ne näkee, että mitä tapahtuu ja missä ajassa. Mitä sä haluaisit sanoa semmoiselle ihmiselle, joka nyt saa ALS-diagnoosin? Tosi vaikea sanoa mitään. Ei oikeastaan niin kuin, ei siihen oikein voi sanoa yhtään mitään. Ja silloin kun mä itse sain diagnoosin, niin mä sanoin kaikille, että ei,
ei, niin kuin, ei siihen oikeastaan tarvi edes sanoa mitään, ei siihen ole mitään oikeita sanoja. Mm. Ja sitten kun, no ainoastaan sen mä haluaisin sanoa, että joka ikisen polku on omanlainen, että ei kannata katsoa niitä pahimpia, mm-hmm. niin kuin, tai ajatella niitä pahimpia ajatuksia, että voi olla helpompikin tie, tai joka tapauksessa erilainen tie kuin kellään muulla. Mm. Onko sun mielestä tämä tauti sellainen, että eutanasia olisi paikallaan? On. Ja jos, niin missä vaiheessa? Siinä vaiheessa, kun se potilas sitten on sitä mieltä, että nyt ei ole enää mitään järkeä. Mm. Ja mä oon puhunut siitä kyllä terhokodin lääkärin kanssa ja mulle esitettiin kysymys silloin marraskuussa, että ottaisitko eutanasian, jos saisit, niin mä sanoin, että juu. Niin kuin jo silloin. Niin silloin, nyt. Niin kuin, niin, marraskuussa 2018. Niin, vajaa 2 kuukautta sitten. Mm. Joo. Mutta sitten toisaalta taas niin kuin, tavallaan ehkä helpottaa sitä lopun ajattelemista se, että kun tietää, että jos ei nyt mitään radikaalia tapahdu, niin sitten lopussa saa sen sedaation, eli on niin kuin suurimman osan aikaa unessa. No mitä muuta sä haluaisit kertoa tähän ALSiin liittyen tai elämään ALSin kanssa? En osaa kyllä sanoa yhtään mitään. Mutta sitä mä aina niin kuin ajattelin, että niin varmaan moni sairastunut ajattelee, että kun osaisi nauttia niistä asioista, mitä pystyy tekemään, kun on terve. Mm. Että sitä ei tajua ennen kuin sitten, kun se on menetetty. Mm. Mutta se varmaan on semmoinen luonnonlaki, että sitä ei osaa niin kuin ajatellakaan muuten. Jos olisi nyt niin kuin joku juttu, mitä sä, jos sulla olisi terve kroppa, niin mitä sä tekisit? No mä haluaisin metsään kävelemään, sitten mä haluaisin saunaan, sitten mä haluaisin tupakalle ja syödä jotain hyvää ja juoda lasin viiniä. Ja näistä sä pystyt edelleen käymään tupakalla ja juomaan minimaalisen lasin viiniä ja syömään minimaalisen määrän ruokaa. Joo, mutta en pysty syömään semmoisia ruokia enää, mitä mä ehkä sit söisin, jos olisi mahdollisuus. No mitä ne olisi? No vaikka nyt pihviä. Mm. Tai jotain semmoista. Niin puolikas kananmuna on nyt niinku niin. Semmoinen about-annos. No se on about-annos, joo. Mm. Joo. Että sen kun osaisi sen elämästä nauttimisen silloin, kun on niinku, tai oikeastaan vaikka nytkin, niinku vieläkin, että pystyy nauttimaan niistä, mitä pystyy tekemään tai pystyy saamaan, tai saamaan on huono sana, mutta niinku, mitä pystyy niinku toimimaan tai tekemään tai ajattelemaan tai niin kuin mulla on lähtenyt kuoleman pelko aikaa sitten, että mä siellä terhokodissa just marraskuussa sanoin, että mun kuoleman pelko on nolla, että mun pelko on se, että elämä jatkuu. Silloin sä olit aika niin kuin ehkä matalimmilla. Olin varmasti. Mitä mä oon sut nähnyt. Joo. Mut mä oon edelleen sitä mieltä, että kuoleman pelko on nolla ja elämän pelko on 10. No mitä sun mielestä tapahtuu kuolemassa? No kärsimys loppuu. Ja sit mä en tiedä. Mä uskon, että jonkunlaisessa olomuodossa se jonkun näköinen henki tai sielu tai mikä se sitten onkaan, niin kuin minä, säilyy tai siirtyy tai muuttuu joksikin, mutta ei ole semmoista niinku tarkempaa ajatusta siitä, että mitä tapahtuu, mutta jonkunnäköinen jatkuvuuden usko on. Tai ajatus eikä usko. Niin. Mietin sitä, että sitä ei meitä taidettu vielä puhua, että kuinka paljon sulla on kipuja. No nyt mulla on aika paljon kipuja. Ja mä oon ollut vähän turhan nafti noitten kipulääkkeiden kanssa, että mutta nyt on niin kuin, sitä on rukattu tässä sen marraskuun jälkeen aika paljon sitä lääkitystä, koska niitä kipuja on. Mitä kipuja ne on? Mun toi vasen jalka, niin lonkka on kipeä, polvi on kipeä, nilkka ja välillä tuntuu, että kaikki varpaan niveletkin on niin kuin kipeitä, että semmoista jäytävää polttavaa kipua. Ja sitten tulee sellaisia pieniä kipuja, että mitkä johtuu siitä liikkumattomuudesta, että niin kuin
yksi sama paikka hinkkaa sänkyy tai on samassa asennossa koko aika, niin semmosia. Mutta ne niin sanotut oikeat kivut on niitä jäytäviä ja polttavia. Ja semmosia, että tuntuu, että pitäisi liikutella koko aika jotain kohtaa tai että mikään ei ole hyvä. No sit sä puhuit jossain kohtaa niistä haamukivuista. Joo. No ne haamukivut on semmosia, että tulee semmosia haamutuntemuksia, että esimerkiksi mun jalat tai kädet tuntuvat, että ne on aivan niinku väärässä asennossa. Mulla on ihan semmoinen tunne, että mulla on ihan niinku aivan vinksallaan käsi tai jalka tai mikä hyvänsä kohta. Ja sit kun katsoo, niin se ei olekaan, mutta se on oikea kipu, mikä siitä tulee siitä. Niin kuin tavallaan esimerkiksi väärästä asennosta, mitä luulee, että se kroppa on väärässä asennossa, eikä se olekaan. Niin se oikeasti tuntuu. Kun mä mietin sitä, että mitä sitten, kun sä et pysty kommunikoimaan, niin sit, miten me liikutellaan sun jalkoja sitten ja miten... Niin kuin, no siihen ei paljon muita neuvoja muuta kuin, että vaikka nostaa vähän ja tiputtaa samaan paikkaan takaisin tai katsoo ainakin sen, että niin kuin kroppa olisi suorassa, ettei olisi kauhean vinkkelissä, niin se on jo iso apu. Kyynärpäät vähän ulkona ja niin, varpaat suorana. Ulos, ja... Varpaat suorana ja jalat niin, että ne ei ole pihtikintut tai ne ei ole levällään ympäri huushollia. Ja se on vähän semmoinen asia, että sitä ei varmaan... Että ne, jotka mun kanssa on viettänyt aikaa, niin ne ehkä niinku osaa sitten siinä kohti, että kun on nähnyt, että minkälaisia asentoja ja mikä niinku on musta tuntunut hyvältä. No sulla on ollut kaikenlaisia avustajia, mutta sulla on tiettyjä suosikkeja. Mulla on ollut alusta asti yksi todella hyvä avustaja, joka on ihan ensimmäinen, joka mua on avustanut, joka edelleenkin tekee paljon mulle mun kanssa. Ja sitten on kaksi muuta, jotka on ollut vähän vähemmän aikaa, mutta kauan, jotka on myös hyviä ja ovat oppineet niin kuin ja nähneet mun eri vaiheita, että on niin kuin silleen sopeutunut niin kuin, tai oppinut mun kanssa tätä Alssin tietä. Ja sitten on ollut paljon semmosia, että ei voi sanoa, että on hyviä tai huonoja, mutta jotka on pärjännyt. Mutta joiden kanssa ei kemiat ehkä kohtaa, ja sekin on yksi semmoinen tavallaan hankala kohta, että sehän olisi ihan, että olisi semmoinen, että olisi niin kuin, tulisi hyvin toimeen ja sitten osaisi ja tuntisi, mutta sitten on välillä ollut ihan muutama semmoinen niin kuin, ihan toivoton, jotka eivät ole niin kuin, oikeasti pystyneet juuri auttamaan. Siitä tulee aika epätoivoinen sitten olo. Sitten tulee niin kuin uskon puuteen se, jos ei sitä luottamusta heti synny, niin sitä ei tule. Ja silloin tulee ehkä niin kuin se semmoinen epätoivoinen, että ei tästä tule mitään. Niin, koska sä oot niin täysin riippuvainen niin, siitä toisesta. Niin, kun mä pystyn vähän sen, tai niin kuin, että mä en pysty mitään. Mä oon ihan toisen armoilla. Mutta kaikki avustajat on kuitenkin periaatteessa ollut, niinku, että kukaan ei ole sua kiusannut tai ei ole semmoisia, ei ole semmoista, vaan niinku taitamattomia. Niin, taitamattomia tai sitten muuten muita ongelmia, kommunikaatio-ongelmia tai sitten jotain muuta niinku, että ymmärrysongelmia. Että, niin, tai sitten on ollut niinku, sillä lailla, että on tullut niin sanotusti avustaja liian vaikeeseen paikkaan, että hän ei ole osannut niitä asioita, mitä mun kanssa pitäisi osata. No sitten Anttihan on hoitanut sua myöskin tai avustanut. Antti on avustanut myös. Ja se on mennyt hirmu hyvin. Se on jotenkin ottanut kauhean niin kuin, jotenkin hyvällä tavalla sen avustamishomman, että se luetaan niin kuin hyviin avustajiin. Ja ja käsitän kyllä, että tilanne voisi olla ihan toinen, että äiti-poika-juttu ei välttämättä todellakaan toimisi niin kuin avustusmielessä, mutta meillä on mennyt kyllä hirveän hyvin. Melkein paremmin kuin terveenä. Melkein paremmin kuin terveenä, joo, totta. Ja sama niin kuin Virpin kanssa, että
että ne on aina semmoisia niinku hengähdyshetkiä tavallaan, että kun on ihan tuttu ihminen ja sitten kun ne osaa hommat ja tietää, mitä mun kanssa pitää tehdä, niin se on semmoista myös henkistä lepoa. Niin, vaikka et sä kyllä meille ole kiukutellut, mutta kyllä sä niinku voisit meille ne kiukutellakin, niin, jos voisin, jotain olisi. Niin, kyllä mä saatan vähän kiukutellakin. Ja no mä oon kyllä ehkä huono kiukuttelemaan, mutta sit mä oon hiljaa. Mut toki se hiljaisuus voi johtua monesta muustakin kuin kiukkuisuudesta. No mä mietin sitä, että äidillehän tää on tietenkin ollut niinku aika kova paikka. On, ja mä huomaan, että mulle on ollut niinku vaikee, mullekin se on ollut niinku silleen vaikee äidin kanssa, että mä en niinku haluaisi, että hän niinku liikaa tavallaan kärsii tästä tilanteesta. Ja sen takia on koittanut niinku välillä säästääkin ja ehkä varmaan liikaakin niinku sitä, että en haluaisi, että hän tulee mua katsomaan, koska se on vaikea paikka ja niinku hänen on ehkä vaikeampi ymmärtää kuin monen muun läheisen. Että mistä tässä on kysymys ja miten niin kuin, minkälaista tämä on. Sun ystävät on kuitenkin vielä käynyt? On käynyt vaihtelevalla menestyksellä. Ja jotkut on käynyt enemmän kuin ennen, jotkut on käynyt vähemmän kuin ennen. Ja osan niin kuin, suhtautuminen on ollut yksinkertaisempaa ja toisille on varmaan ollut vaikeampaa niin kuin, kohdata mua. Mutta sen myös huomaan, että nyt kun on ollut niin kuin aika kipeä ja aika väsynyt, niin mä en oikein jaksaisi niin kuin tavata edes ketään. Että mulle riittäisi se normaali ympyrät, mitä, koska mä kuitenkin tapaan päivässä aika monta ihmistä niin kuin joka tapauksessa. Vaikka ei ne tietysti mitään ystäviä korvaa, mutta sä joudut olemaan jollain tasolla sosiaalinen. Niin. Ja sitten just tänään oli terhokodin kotisairaanhoitajan kanssa puhetta, että eihän mun tarvitsisi edes puhua, että jos on hyvä ystävä, niin se voi tulla vaikka istuun viereen. Niin. Eikä mun tarvii niinku jaksaa puhua. Ja se on ihan totta. Niin. Niin mä luulen, että sulla on vähän semmoinen, että sun pitää näyttää niinku, niinku jollain tavalla huolehtia siitä vieraasta. Niin, nimenomaan. Joo, just näin. Vaikka niinku tässä kohtaa se on ihan jopöljä ajatus. Niin on. Niin. Joo, mutta se on varmaan ihan totta. Se on ehkä niin sisäänrakennettu. Niin. Miten tämä on vaikuttanut sun ja Arton suhteeseen? No, Artolle tämä on ollut varmasti niin kuin vähintään yhtä vaikea kuin äidille. Vaikea sanoa silleen, mutta on ollut tosi vaikea. Ja tietysti kun tapaamiset on vähentynyt, kommunikointi on vähentynyt, niin onhan se niin kuin muuttanut sen suhteen ihan toisenlaiseksi. Ja sekin on ehkä niin kuin mulla ollut semmoinen vaikea, että mä en ehkä haluaisi, että hänkään niin kuin tavallaan silleen niin kuin itse, vähän sama kuin äitin kanssa, että ne molemmat vähän niin kuin itekseen kärsii sitten. Ja sitä mä en haluaisi. Tavallaan sillehän sä et voi mitään. Ne kärsii joka tapauksessa. En voikaan, niin. Siitä tilanteesta. Se on niin kuin, joo. Se ei ole sun käsissä. Ei. Joo. No siitä mä en niin kuin lakkaa niin kuin ihmettelemästä sitä terhokodin niin kuin asennetta ja heidän niin kuin apua ja kaikkea niin kuin kaikella tavalla apua. Että se on niin kuin kyllä ihan, se on tosi korvaamatonta. Ja se on yllättänyt mut, vaikka niin kuin tiesin paikan ja ajatukset, mutta siitä huolimatta niin se on yllättänyt. Nyt tulee seuraavaksi mieleen, että puuron keittoon pitää ruveta. Kiitos tästä. Kiitos.